Morjesta kaikille, mun nimi on Mikko, show on resepti, jossa tänään tehdään hieman erikoinen annos nacho pasta. Idea tähän reseptiin tuli itse asiassa ihan tunti sitten, kun mulla oli hirveä nälkä ja on siis edelleen. Mulla on jauhelihaa jääkaapissa siitä eilisestä smashburgerista. Mun teki mieli pastaa, mutta mä halusin ehkä jotain vähän raikkaampaa ja pikkasen jotain crunchia siihen. No missä muussa ateriassa raikkaat tää crunchia enemmän kuin nachoissa? Salsan kera. Tästä siis tuli idea yhdistää kaksi asiaa, elikkä hyvät naiset ja herrat, mennään katsomaan mitä on nacho pastassa. Nacho pastassahan on luonnollisesti nachoja ja pastaa. Sitten jauhelihaa tulee tommonen köntti. Meillä on erilaisia juustoja, cheddaria, koskenlaskuja, ruokadippi cheddaria. Ja nyt kun puhutaan nachoista, niin takomauste tulee tietenkin kysymykseen. Ja hei, tässä on nyt semmonen lineappi salsan tekoon, erittäin helpon salsan tekoon, että oksat pois. Sitten maustepuolesta sen verran, että meillä on tuolla ihan normaalia paistoöljyä, tommoista Cholula hot sauce, chipotle, sitten merisuolat ja pippurit. Eli sit voidaan alkaa hommia. Ja siinä nyt pöydällä näkyy meidän salsa-ainekset ihan ensimmäisenä. Eli tomaatteja ihan pieniksi tollasiksi palasiksi ja ottakaa noin nesteet ja siemenet pois tuolta, ne vaan häiritsee jotain salsaa. Tuosta irtoaa ihan tarpeeksi kosteutta muutenkin. Sitten pilkotaan noin kaikki ainekset pieniksi, heitetään vähän limeä sekaan, suolaa, pippuria ja tossa on lopputulos. Erittäin yksinkertainen, erittäin maukas. Nyt jääkaappiin. Mulla on täällä mun salaisessa luolassa tällainen hieno kaasulämmitin, kun me tarvitaan nyt kahta liettä niin sanotusti. Elikkä ihan aikaan pastat sekaan. Suola ineen, pastavesi, ei tarvitse öljyä vastoin yleistä käsitystä. Sitten tähän toiselle liedelle pistetään toi meidän pannu, sinne sipulit. Kuulotetaan noita sipuleita ihan pikkasen, ei tarvi kauan olla, mutta sillä lailla, että saa ihan skidisti väriä ennen kuin heitetään sitten nämä meidän jauhelihat tonne. Ja nyt sitten sekoitellaan ja paistellaan tätä jauhelihaa niin kauan tuossa pannulla, kunnes se on kunnolla ruskistunut. Sitten heitetään pikkusen pastavettä tonne sisään. Se on hyvä tuollaista tärkkelyspohjaista vettä. Takomauste ja taas kunnon sekoitus. Nyt ei mene oikeasti kauan, niin tää on valmis tää meidän kastike, joka tarkoittaa sitä, että nyt voidaan heittää pastat tonne sekaan. Sekoittaa tää kunnolla noiden jauhelihojen kanssa. Nyt kannattaa maistaa, heittää suolaa, pippuria, maistaa uudelleen ja niin kauan maustetaan, kun tuntuu, että se on niin kuin omaan makuun sopiva. Nyt voidaan alkaa laittaa meidän ateria lautaselle, eli ihan ensimmäisenä tätä pastaa siihen, vähän juustoa päälle, nachoja ympärille. Nachoja voi myös vähän rikkoa ja ripotella tuohon päälle. Sitten koskenlaskijan cheddaria, semmonen aimoannos. Sitten salsaa. Tää on fresh, varsinkin kun tiputtaa vähän korianteria vielä tuohon päälle. Ja nyt lopuksi vielä haetaan vähän lisää asennetta tästä cholulasta. Chipotle mauthan toimii näissä aterioissa aina. Sitten vielä vähän limeä. Ja just kun jengi ehti luulee, että ateria on valmis, vähän ranskankermaa päälle. Ja boom! Okei, ladies and gentlemen, tsekatkaas tää annos. Hei, vittu miten levoton. Oikeesti, nacho, pasta, ihan hetken mielijohteesta. Jotain piti saada lounaaks. Ja menin kauppaan, niin tämmönen on lopputulos. Otetaas maistia. Siitä tollanen baitti, missä vähän kaikkea taas. Oh, wow. Tässä on niinku paljon meneillään. Ihan älytön. Okei. Tää on niinku aivan täysin sikki annos. Ja vaikka maut on erinomaisen kohdallaan, niin onhan tää vähän outo kombo. Tarviiko heti ekana varmaan tulee mieleen, että tarviiko pastaa nyt sekoittaa tuohon nachopleittiin. No ei välttämättä, mut niinku alkuun sanoin, mun teki mieli jotain pastaa,
mutta sitten taas jotain rapeita siihen lisäksi. No, nyt mä sain molempia ja mä oon erittäin tyytyväinen. Tässä oli about 50-50 nachoja sekä pastaa. Tänhän saa helposti tehtyä vaikka niin, että sulla on pastaa ja sä ripottelet vaan niitä nachoja siihen päälle. Sillä sä saat sitten sitä crunchia siihen niin sanotusti. Mut hei, erinomainen resepti. Dikkasin itse todella paljon, jotenka voin lämpimästi suositella kaikille. Luikauttakaa yläpeukku, jos dikkasitte videosta, alapeukkua ja setteri kannu. Muistakaa tilata kanava ja jos olette jo tilaajia, niin muistakaa ne ilmoitukset, se pieni kello siinä. Pysytte ajan hermoilla. Hyvää huomenta, hyvää päivää, hyvää yötä. Seuraava jaksoon. Adios. Tää todellakin pistää hymyn huulille. Niin raikkaita makuja näistä nachoista, salsasta. Ja sit kuitenkin tää pasta täällä taustalla. Onhan tää aika heavy. Mutta rohkaisen koittamaan. Ja tää hei, tää kastike, jos et ole koittanut varsinkaan tää chipotle-versioa, niin kannattaa koittaa. Vähän tämmönen etikkainen, wings-kastikemainen. Mutta chipotle twistillä sopii nachojen kanssa erittäin hyvin. Mun pitää nyt mennä, ollaan kuulolla.